Elikkäs kello olisi 1:30. Tässä ollaan Eurotourille lähdössä ja tässä Mitkä on fiilikset? hyvät on. Ei väsytä ja innokkaana matkaan. Lähetään. Lähetään. Terveisiä Tallinkstarilta! Laivamatkamme on nyt puolessa välissä. Täällä tuulee aika kovasti Ja aaltoja on, olo on aivan hirveä. Väsyttää. monella on ollut jo matkapahoinvointia, mutta me ei anneta sen haitata. Tämän jälkeen lähdetään siis ajamaan kohti Riikaa. Kyllä, näin on. Joo. No niin, tässä ei nyt Riian Pyhän Pietarin kirkon edustalla. Tämä Pyhän Pietarin kirkko on rakennettu 1209-luvulla ja sen torni on rakennettu 1700-luvulla. Siihen on osunut jopa 6 kertaa salama ja se on romahtanutkin jo 2 kertaa. Ja tiesittekö muuten, että tämä torni on Riian korkein kohta? 123 metriä. Eli nyt me ollaan syömässä täällä Pino-nimisessä ravintolassa. Ja tää tarina, mitä me tänne löydettiin, oli tosi jännä. Me tavattiin tuolla kadulla vanhassa kaupungissa semmonen 2 pariskuntaa. Ja kysyttiin heiltä, että missä voitaisiin kokeilla jotain paikallista ruokaa. Ja he sitten neuvoivat, että olisi tämmönen edullinen ja ruokapaikka, missä on todella niinku paikallista ruokaa. Ja siis tää on aivan ihana. Meillä on täällä usein meistä ottanut kanaa, perunoita, totta kai latvialaiseen tyyliin. Sitten en ole ikinä ainakaan itse nähnyt tämmöisiä salaatteja ennen. Niin on. Ja sitten on niinku juustoa täällä sisällä. Tää on joku pannukakku ja sitä saa syödä mansikan kanssa tai niinku Iina on ottanut. Tai sitten kermavaahun kanssa. Tai ilman. Joo. Tää on tosi ihana kyllä. Nyt maistellaan mille maistuu. No niin, tässä on Liettua ensimmäinen evästauko menossa ja siellä tarjoilijat on lämmittänyt tämmöstä patonkia, jossa on kinkkua, juustoa ja ketsuppia, niin maistetaanhan tämmöstä nyt sitten. Hyvä ja ananastakin löytyy. Toimii. Nyt ollaan saavuttu Puolan puolelle, Łomżaan. Käytiin äsken syömässä illallista yhdessä koko porukka ja nyt tultiin katsomaan, mitä nähtävää Łomża meille tarjoaa. Joo, eli me tultiin tänne linnutuksille, jotka tsaari on rakennuttanut 1890-luvun lopulla. Ja näitä linnutuksia on yhteensä 3. Ja nyt tultiin katsomaan näitä. Nämä on hyvin luonnontilassa nykyään, mutta on mielenkiintoista nähdä, mitä täällä on aiemmin ollut. Joo, ja tämähän on erittäin hieno kohde varsinkin tälleen iltaisin, että voin kyllä suositella kaikille tätä. Joo, täältä löytyy nyt tämmönen tunneli. Ei oo oikeastaan tietoa yhtään mihin tää vie ja täällä onhan pimeetä jo tämmönen puhelimen lamppujen kanssa. Tää menee koko ajan syvemmälle maa alle, mutta katsotaan mitä täältä löytyy. Mutta kyllä perus siisti. Ui. Voit ottaa jyrkkää. Joo. Vielä on matkaa jäljellä. Ei oo Jorossa tämmösiä ihan hirveesti. Antti. Ei kyllä turhaa tänne tultu. Ihan hieno. Kyllä tää on hieno. Tää toi vettä vastaan, niin ei oikeastaan voi jatkaa pitemmälle. Joo. A few moments later. Joo, löytyy tämmönen toinen tunneli tosiaan, että katsotaan me ei tää nyt sitten oikein vie. Hienon näköistä on täälläkin. Vittu! Kari perhana!
Ui jumala, se oli siisti. Ollaan me ennenkin näillä ratskoilla menty. Aivan, kyllä. Ei tää pelota, ei. Tuttua puuhaa. Me käytiin Auschwitzissa ja minua henkilökohtaisesti yllätytti, miten paljon siellä oli turisteja. Ja se osoitti, että se on todella suosittu nähtävyys. Meillä oli hienot oppaat meidän apuna ja he kertoi meille selviytymistarinoita siitä, miten Auschwitzista ollaan selviydytty. Ja oli todella pysäyttävä kokemus nähdä vanhoja rakennuksia ja oloja, missä huoneita ja rakennuksia, missä vangit ovat olleet. Ne oli karuja. Ja mieleen jäi ihmisten omaisuusryökkiöt. Se oli kammottavaa. Vieressämme kohoaa yksi Krakowan hienoimmista nähtävyyksistä, Vavelin linna. Ensimmäiset rakennukset tähän kuppulalle rakennettiin jo 1300-luvulla, mutta tämä nykyinen linna on rakennettu 1500-luvulla. Täällä linnassa, Vavelin linnassa, on paljon erilaisia nähtävyyksiä nähtävää. On erilaisia arkkammioita, labyrintti, on paljon erilaisia näyttelyitä, kirkko ja upeat maisemat. Joo, täällä linnassa kannattaa kyllä vierailla, jos Krakowassa käy, että tää linna on auki joka päivä. Vavelin linnasta on tosi upeat näköalat tonne Veikseljoelle ja Krakowaan. Tälle illalla niin ihanan näköistä, näkyy kaikki kaupungin valot. Ja joo, Krakowa on kyllä yllättänyt suurimman osan meistä opiskelijoista. Riika oli vähän nuhjusen oloinen ja ehkä oli kelikin huono, mutta meitä on hyvät säät sallinut. Ja ollaan liikuttu paljon kaupungilla, isoissa porukoissa käyty syömässä hyvää ruokaa. Ihmiset on tosi ystävällisiä, ihania. Täällä on tosi kauniita rakennuksia, arkkitehtuuri on tosi kaunista ja täällä on tosi siistiä. Et varmasti jokainen on kyllä nauttinut. Sä oot mulle se oikee, jolla tiedän oikee, voi harmi, lauloin väärin. Tulevaisuuden tarjota toisen. Eli nyt ollaan matkalla Prahaan, ollaan Tsekin puolella jo. Ja tieto on ollut kyllä kieltämättä vähän huono ja tärisyttänyt, mutta ei se mitään. Saatiin just tässä Prahan kartat ja tämmöiset tehtävälaput, niin lähdetään sitten kiertämään Prahaa tässä seuraavien päivien aikana. No niin, olemme Prahassa Karran sillalla ja tämä siltan goottityylinen sen rakentaminen on aloitettu 1300-luvun puolessa välissä. Joo, nyt kun me ollaan kävelty täällä sillalla, niin ollaan huomattu, miten paljon täällä on erilaisia katumyyjiä. Täällä on maalaajat, jotka tekee ihmisistä muotokuvia, paljon erilaisia katusoittajia, korujen myyjiä. On tosi paljon kaikkea kivaa nähtävää ja paljon turisteja. Tämä Karren silta ylittää tällaisen joen, jonka nimi on valtava. Tällä sillalla saa kulkea pelkästään jalan. Ja kuten Emmi mainitsi, täällä on tosi paljon turisteja, joten varokaa. Se tarkoittaa sitä, että täällä on todella helppo tulla ryöstetyksi. Prahan suosituin nähtävyys on tämä vanhan kaupungin aukiolla sijaitseva astronominen kello. Kello lyö tasatunneen aamu 9 ja ilta 9 välillä ja silloin sadat ihmiset kerääntyvät katsomaan, kun kellon hahmot näyttäytyvät. Tarinan mukaan tämän kellon rakentaja sokaistiin, jotta hän pystyisi rakentamaan yhtä hienoa kelloa minnekään muualle, ja tämän seurauksena kellon rakentaja tappoi itsensä. Täällä muuten ollaan, Prahan linnalla. Ja tämä linna on rakennettu 1800-luvulla.
Täältä linnasta on tosi upeat maisemat tonne Prahaan, keskustaan päin ja vanhaan kaupunkiin. Ja itse täällä linnassakin on tosi paljon kivaa nähtävää, kuten Bradcanin aukio, Pyhän Vituksen kappeli tuolla oikealla ja Kultainen kuja muun muassa. Ja tiesittekö muuten, että tämä Prahan linna on Guinnessin ennätyskirjan mukaan suurin muinaislinna maailmassa? Ei sinne pääse mennä. Ei siitä päässyt. Ei päässyt. Se oli liian korkea. Liian korkea toi. Ei sitä yli päässyt. Nyt ollaan täällä Euroopan juutalaisille omistetun patsaan luona. Ja tää on nimenomaan patsas, ei muistomerkki, koska tää ei vaadi sellaista erityistä harrasta käyttäytymistä. Tämä patsas koostuu 2711 tämmöstä kivipylvästä. Joo, ja tää patsas kuvastaa semmoista elämän epätasaisuutta ja ongelmia, koska tää pohja on tämmönen hyvin aaltomainen ja mutkikas. Ja täällä on tosi nämä pylväät ja tämmöiset paasit, kivipaasit, niin nämä on hyvin eri korkuisia. Tänne sekaan hirmu usein eksyy ja toisia ihmisiä ei näe. Ja se kuvastaa sitä, miten juutalaisten silloin natsiaikana, kun heitä tapettiin, niin ihmisiä vaan hävisi naapureista ja tuttuja hävisi. Löymiä ei juttele. Kato miten niillä niinku riittää pitoja tuolla ja kraadaan tuolta seinää pitkin. Käydään siinä vaan voitan. Hienoa. Nyt aletaan pikkuhiljaa olla Suomen puolella. Ollaan vietetty 2 viimeisintä yötä täällä laivalla. Ollaan nukuttu hyvin, syöty todella hyvin, pelailtu korttia ja saunottu ja kylvetty. Joo, 2 viikkoa on kyllä mennyt ihan tosi nopeasti ja ollaan kyllä nähty mitä mahtavimpia paikkoja ja syöty uusia ruokia, tavattu uusia ihmisiä ja voin sanoa, että moni meistä on kyllä yllättynyt, miten hieno matka tää on ollut, että oli paljon parempi mitä osattiin odottaa. Ihana oli matka, mutta ihanaa on kyllä päästä kotiinkin. Mun ei tarvi nostaa. No niin, ja sitten olisi vielä yksi juttu, että siinä vaiheessa kun minä lasken ripeä irti, niin siinä vaiheessa ei lyö kuin 2 kertaa. Ensin lyö ripeä ja sitten lyö kirkon kellot.